Joo, teillähän ollaan mustan murjanin kanssa käveleksimässä ja sehän on 2015 jo saapunut ja uutta vuotta porskutella. Ei kun vaan porskutella eteenpäin ja katsotaan tuossa, että mitä se vuosi tullessa. Perjantainahan oli tosiaan yllätysradio. Radio, että sinne alakuilasta pitti radiota ja puolen yön tietämillä lähdettiin sitten kylillä käymään. Ja siitähän oli tosiaan yli 2 vuotta aikaa, kun minä olen Paarissa viimeksi käynyt. Paarissa asti, että no eipä siellä nyt se meininki, mutta eipä siellä nyt ole sen kummoisempaa, että samat tutut ja puoltutut ja nyt tietenkin on sitten tuntemattomatti juttukavereina siellä, että kyllä siellä välillä kun vessan reisukki, kun vessaan lähti, niin se saattaa kestää 15 minuuttia. Ensimmäinen vessa, sitten siellä oli ottaa sitten ne pottukoira ja sitten siinä alettiin juttelemaan ja kohta sinne tuli lisseporukkata ja kohta siinä otettiin kuvia ja kohta siellä kantoi joku ja paperilappuja ja kohta siellä kirjoitettiin himmareita ja niin kyllä siellä juttukavereita suopi siellä puorissa, että sielläkin on ihmisillä monenlaista asioita. Tarinanurkka vitonen taas olla eniten, mistä ne puhuu, että sieltä kuuluu paskasesta persistä, kuuluu vähän sieltä sun tieltä, että kyllähän se tietenkin välillä se, kun jotkut tulloo niin iholle, miehet tulloo hallailemaan ja niin tietenkin niin vähän on sillä, mutta eipä se niin vakavata ole, että jos sitä jollekin hyvää mieltä tullo, niin se pitää hallalla silloin. Ja ei siellä sitten ollut näitä vastarannan kiiskejä, ja pari kävi vastarannan kiiskiä sinne mussuttamassa jotta, että vai miskä niitä nyt kuhtuu, ei tykkäjis, niin kävi sinne pari semmoistakin mussuttamassa jotta, mutta toinen vastarannan kiiski sanoi mulle, että hänpä se tietää susta kuule juttuja. Mä sanoin, jaa. Mä sanoin, mitä sinä tiedät? Sanoin, että kaveri on kertonut vähän juttuja sinusta, niin mä sanoin, no mitä se on kertonut? Siihen nyt ei tullut selvittänyt. Minä sitä sanoin sille, että se on aika jännä, että minä sanoin, että se on aika jännä, että sinä olet tuntematon ja niin on todennäköisesti sun kaverissi, niin se tietää minusta juttuja. Että sanoo sille, että kun ei tiedä tiedä yksikään minusta hevon vittuakaan, että se enempää mitä niissä videoissa on ollut, että siihen se tietopuoli jääpikin sitten, että mikä nyt on valitettava fakta. Se koetti sitä riittoa haastoa ja sitten minkä minä huomasin, niin se samalla se levitteli sinne vielä toisen kanssa, jonka kanssa se ilmeisesti on riieli joskus aikaisemmin, niin tapoin on sen kanssa sinne, kun sitten se vie niitä entisiä juttuja ja samalla se kotti mulle vielä. Minua suohan vielä siihen leikkiin mukaan. Tai enpä minä sen kanssa sen pitempään mussuttanut, että sitten mikä on huvittavinta, niin minä kun lähdin paarista pois, niin tämä sama kaveri nojaas tuommoista katupylvästä vasten. Se oli niin kännissä, että se pysynyt ennen pystyssäkkö, niin se nojjal siihen ja nojjal saatana sitä katupylvästä vasti ja sieltä se vielä huuti, että haasta potkukora vittu. Niin niin mitäpä siihen voi sitten sanoa, että voi hellan tuuteli, että oisa sinä tietenkin voinut käydä kollattamassa sen pian pari kertaa siitä loppuun, mutta enpä minä tämmösten mussuttajien takia niin ruppe omia käsiä likkomaan, että se on semmonen homma, että
se on semmoinen homma, että jos tämmöisiä mennä lyömmä tai muuta, niin itse sinä olet siinä lopussa maksumiehenä. Maksumiehenä, että yleensä tämmöiset musuttajat ja riiha-haastajat, niin kun ottaa sen turppa, niin ne nostaa sen syytte, että tota... Anna Bruun. No mikäpä tänne on musta murjani, niin. Mitäpä sanoo musta kukko? Eipä tässä nämä kummosempia tunnelmia tai tapahtumia nyt on oikeastaan ollutkaan, että tota... Ja mitä nyt baarissa ja mitä nyt noissa baarikäynteihin tullut, niin kerran kuukaudessa voi ehkä käydä just baarissa ja luo, että ei sillä se enempää kehto pyöriä ja tuommoiset pilluhommat kuitenkin, niin mulla pyörii ne ihan eri kautta, että minä en niihin niitä baareja kyllä tarvii. Baaria ei kyllä tarvii siihen pillusuontiin, että tota, olen mukaan pistä sillä päästä akkokin nussi, että aaristakin, jos sitä akaa ottaa mokka, niin tota, kun koko ilta sitä siideriä juotu ja pissillä ravattu ja onpa sinä otettu sontakin vientä illan aikana, niin joskus on semmonen akka, niin tota, sillä tosiaan ylä- ja alapia päris yhtä aikaa, tai se on sillä sängyssä ollut, minun sängyssä, niin vittu se oksenti sinne sänkyyn ja samalla huuti perse huuti kuin papupataa, kuule pöp. Niin tota, Itse nukuin sitten sohvalla ja kuuntelin sitä akaa. Kerkesin minä sitä, just kerkesin naija sitä ennen kuin se alkoi se soo. Soo ja tuota... Voi hyvää isää sentään. Ja hae, se on semmoinen väkevälle, se maistuu semmoinen väkevälle kuseelle just se pillu, kun siinä on just humalassa käyty koko illan kuseelle ja eihän sitä pilluakaan pyytä mille. Ja se on hirveä kuseen maku, saatana. Jatketaan tästä harjoituksia eteenpäin. Se on vittu. Ciao!